from an investment perspective, there's a very clear and easy to see benefit. Se tulee kuumia liidejä. Mä oon itse asiassa ihan positiivisesti itsekin yllättynyt. Nimi on nykyään niin kuin tuttu. Kukaan palveluntarjoaja on pystynyt näyttämään meille tommosia. On tullut tulosten arvioinnin aika. Vuoden aikana paljonkin mietitty digitalisaatio ja se positio on vahvistunut niin paljon. Ja se kuva siitä, että mikä merkitys sillä on tulevaisuudessa. Että siitä tulee paljon vahvempi osa strategiaa ja liiketoimintasuunnitelmaa. Kun me ollaan edelläkävijöitä niin kuin julkisvessoissa asiantuntijayritys nykyään, niin pitää meillä edelläkävijät myöskin tässä hommassa. Ja nyt se on niin kuin mahdollista. Huomenta! Ajatuksena ei ollutkaan se, että tehdään joku yksi landing-sivu siihen alkuun ja sinne halutaan hirveästi väkeä mainonnan keinoin, vaan lähdettiin miettimään, että miten pitkäjänteisesti kehitetään Novosanin liiketoimintaa. Mä oon itsekin pikkasen yllättynyt, että saatiin noinkin paljon orgaanista hakuliikennettä kasvatettua. Noin kaksi viimeiset kuukautta, toi elo syyskuu, niin siellä ollaan saatu niin kuin pysyvästi toi käyrä korkeammalle, mitä se on ollut tuolla alkuvaiheessa. Näyttää niin kuin siltä toi käyrä, niin kuin sen pitäisikin näyttää silloin, kun lähdetään tekemään toimenpiteitä. Se ei ollut siinä mielessä tyypillinen hakukoneoptimointitapaus. Monesti se lähtötapaus on se, että tuloksia on helppo saada aikaiseksi sen takia, että se lähtötilanne on niin huono. Mutta Novosan.fi oli hyvässä mallissaan, niin mä oon itse asiassa ihan positiivisesti itsekin yllättynyt, että se on siellä lähellä 40 pinnaa, mitä ollaan saatu orgaanista hakuliikennettä nostettua. What we've seen since the start of the program is that there has been a very steady increase in the amount of visits that your site is receiving. The behavior of the visits starting in February, what happens is that there is a stable increase, then there is an expected drop around the summer period, but then there's a bump starting at the end of July. And this is as a result of the advertising. Because from a percentage perspective, we're looking at about a 25% increase in the amount of visitors you're getting to the site. Ollaan myöskin kesällä tehty brändikampanjaa Facebookin kautta. Eli ne käyrät on saatu kesällä niin kuin tänne tasolle ja sinne niitä piikkejä, mutta sen jälkeen se on pysynyt tasaisena, mutta korkeammalla se taso. Eli se brändikampanja on myöskin tuottanut tulosta. From an investment perspective, there's a very clear and easy to see benefit from the digital marketing that was done. Finder on se, mistä teitä haetaan nimellä. Novosanin tunnettavuus on kasvanut, eli niitä Fonectan palveluista tehdään nimenomaan myös nimellä hakuja. Se kieli toki sitä sitten, että niin kuin mainoskampanjat Googlen puolella ja Facebookissa on onnistunut, koska se nimi on nykyään niin kuin tuttu. Tosiaan heinäkuun puolivälissä silloin laitettiin se chatti sinne sivustolle ja elokuussa 1200 vierailijaa sitten näki aloitusviestin. Keskusteluja syntyi 49 kappaletta. Kun ne kokemukset oli niin kuin huonot chattipalvelusta, niin nyt on niin kuin kääntänyt sen homman, että sieltä tulee kuumia liidejä ja jengi saa palvelu. Mutta sitten siinä onkin aika huikea luku se, että miten paljon niitä yhteydenottopyyntöjä sitten pystytty välittämään eteenpäin. 4% suunnilleen oli aloittanut keskustelun. Niistä puolet melkeinpä johtanut yhteydenottopyyntöön, niin se on aika kova luku. Siinä vaiheessa, kun meihin otetaan yhteyttä, niin meidän hit rate siinä, että siitä tulee kauppa, niin on aika hyvä. Harvemmin kukaan palveluntarjoaja on pystynyt näyttämään meille tuommoisia. Onhan meidän näkyvyys kasvanut tässä tosi paljon. Me ollaan niin päästy palkkaa ihmisiä lisää ja ollaan kehitytty positiivisesti ja suunta on niin oikea. No, tällä vuodelle haettiin sinänsä huomattavaa kasvua aina tuolta 35-50%. Se 35 toteutuu tuolla chattipalvelulla. Tuo liikevaihto on osa sitä. Vaikka ollaan tehty jo useampi kuukausi yhteistyötä, niin kuitenkin ajattelen, että ollaan vielä se niin kuin tietyllä tavalla yhteistyön alkuvaiheessa. Tässä kun ollaan paikkaa kasattu, niin ensi vuodelle odotetaan mahdollisesti vahvempaa kasvua tälle vuodelle. Ei yhtään mahdoton toive, vai mitä?